Tervetuloa tutustumaan C&Q Systemsin osaamisen hallintaohjelmistoon. Olen Taina Hanhinen, C&Q Systems Oyn toimitusjohtaja ja tämän menetelmän kehittäjä. C&Q:n tarkoitus on optimoida henkilöstöresurssit ja tukea näin organisaation strategiaa. Ohjelmistomme antaa siihen toimivat työvälineet, jolloin resurssien kartoitus onnistuu järjestelmällisesti. Tämä auttaa myös ennakoimaan tulevaisuuden tarpeita. Organisaation strategia ja arvot luovat pohjan sille, millaisia osaamistarpeita henkilöstöön kohdistuu. Henkilöstön osaamisen hallinta on organisaatiolle kilpailutekijä. Ohjelmistomme avulla saadaan määritettyä, millaisia tietoja ja taitoja organisaatio tarvitsee, kuinka ratkaisevia ne ovat ja miten niitä kehitetään tehokkaimmin. Tarvittaessa uusien resurssien hankinta saadaan myös ajoitettua oikein. Kun henkilöstön osaamisen taso on kartoitettu, pystytään määrittämään niin lähtötilanteen osaamiskuilut kuin henkilöstön vahvuudetkin. Tietojen avulla voidaan kehittää entistä osuvampi osaamisstrategia, jonka tuloksena organisaatio kehittyy ja voi hyvin. Myös hyödyntämätön osaaminen saadaan käyttöön. Seuraavassa tutustumme C&Q:n mahdollisuuksiin. C&Q on koko organisaation yhteinen alusta. Johdon tehtävänä on luoda puitteet ja varmistaa henkilöstön ja esimiesten sitoutuminen osaamisstrategiaan. Organisaatiossa on määritelty strategiset tavoitteet, joita kohti henkilöstöjohto, työntekijät ja esimiehet työskentelevät yhdessä. C&Q:n avulla asetetut tavoitteet jalkautuvat läpinäkyvästi kaikille toiminnan tasoille. Yrityksen johto määrittelee strategiset ja funktionaaliset osaamistarpeet. Tarvittaessa osaamistarpeet identifioidaan C&Q-konsultin avulla. Huomiota kiinnitetään erityisesti ennakointiin. Yritysjohdon tehtävänä on myös priorisoida osaamistarpeiden tärkeys yrityksen menestymisen näkökulmasta. C&Q-ohjelman ydin on yli 10 000 erilaisen osaamisnimikkeen valikoima, jonka avulla saadaan organisaatiolle yhteinen kieli nopeasti ja helposti. Osaamisalueiden valikoimaa voidaan myös täydentää erityistarpeiden mukaan. Jokaiselle osaamistarpeelle asetetaan prioriteetti, joka kuvaa sen merkitystä organisaation strategisille tavoitteille. Esimerkiksi edellä valittiin tuotanto-osaston yhdeksi osaamistarpeeksi kustannustietoisuus, joka priorisoidaan suhteessa liiketoiminnan menestymiseen. Henkilöstöjohtajalle C&Q tarjoaa helppokäyttöisen välineen, jolla hän voi hahmottaa osaamisresurssit, optimoida osaamisen johtamista ja löytää kulloinkin tarvittavaa asiantuntemusta organisaatiostaan. Ohjelmiston käyttäjäkoulutukset ja helpdesk varmistavat, että käyttö onnistuu aina hyvin. Itse ohjelman käyttö on helppoa ja loogista. Voit lisätä uusia työntekijöitä, ryhmiä, osaamisia ja kartoituksia eri yksiköihin ja toimenkuviin. Vastaavasti näet yhdellä helppolukuisella raportilla eri yksikköjen tilanteen nopeasti, mikä helpottaa resurssien optimointia. Kartoitus voidaan rakentaa ryhmälle käyttäen ryhmätunnuksia. Kirjautuessaan järjestelmään arvioitava henkilö luo itse omat käyttäjätunnuksensa, perustietonsa ja siirtyy osaamiskartoitukseensa. Tässä malliesimerkissä henkilöstöjohtaja Veera Virtanen luo henkilökohtaisen osaamiskartoituksen myyntihenkilölle. Hän valitsee arvioitavan henkilön. Kuvauskohdassa osallistuvalle henkilölle voidaan kirjoittaa viesti kartoitukseen liittyen. C&Q-järjestelmään on arkistoitu organisaation osaamisprofiilit. Lisäksi järjestelmä sisältää osaamisprofiilin pohjia yleisimmistä ammateista. Kartoitusta rakennettaessa haetaan haluttu osaamisprofiilin pohja. Tässä tapauksessa kartoitetaan myyntihenkilöiden osaaminen. Henkilöä arvioimaan valitaan hänen esimiehensä.
Esimiehen lisäksi arviointiin voi osallistua esimerkiksi kollega tai muu ryhmä. Nämä arviot erottuvat osaamiskartoituksen tuloksissa erillisinä arvoina. Henkilö kirjautuu tunnuksillaan järjestelmään ja arvioi oman osaamisensa. Hän valitsee kohta kerrallaan oman osaamisensa tason sekä kirjoittaa halutessaan lisätietoa, kuten vaikka koulutusehdotuksensa tai erityisen vahvuutensa. Työntekijä voi halutessaan lisätä profiiliinsa osaamisalueita ja viestiä osaamispotentiaalistaan. Esimiehelle C&Q tarjoaa välineen selvittää työntekijöidensä kompetenssit ja osaamisen kehittämiskohteet. Kehityskohteiden konkreettinen määrittely on ohjelmalla selkeää ja helposti liitettävissä osaamistrategiaan. Esimies kirjautuu tunnuksillaan järjestelmään ja valitsee arvioitavan henkilön kartoituksen. Hän täyttää omalta osaltaan taso- ja lisätiedot. Kartoitus helpottaa keskustelua osaamisesta. Esimies ja arvioitava henkilö määrittävät yhdessä henkilökohtaiset tavoitetasot esimerkiksi kehityskeskustelujen yhteydessä. Kartoituksen analysointi antaa arvokasta tietoa strategisen päätöksenteon tueksi. Johtopäätösten perusteella voidaan mitata ja seurata osaamista, arvioida osaamistarvetta ja sovittaa osaamisresurssit strategiaan. C&Q-osaamiskartoituksista on mahdollista luoda erilaisia raporttinäkymiä. Raporttinäkymät voivat olla yksilöityjä, ryhmäraportteja tai 360 raportteja. Raporttinäkymiä ovat muun muassa taulukko, pylväs tai spider-kaaviot. Raporteista on mahdollista nähdä osaamisen positiiviset ja negatiiviset kuilut, joiden avulla osaamisinvestointeja on jatkossa helpompi kohdistaa. Osaamisen kuvaaminen auttaa kehityskeskustelutilanteen syventämistä niin, että molemmat osapuolet hyötyvät. Tässä positiiviset kuilut kertovat vielä organisaatiossa hyödyntämättömästä osaamisesta. C&Q täydentää yrityksen henkilöstöhallinnon järjestelmiä linkittyen niihin saumattomasti. Ohjelma mahdollistaa myös monipuolisen henkilötietojen hallinnan. Voit tallentaa ohjelmaan CV:t, kehityskeskusteludokumentit tai henkilökohtaiset kehittymissuunnitelmat. Järjestelmässä ylläpidetään henkilöiden perustietoja. Henkilötietoihin voidaan tallentaa tietoja liittyen kehityskeskusteluihin ja osaamisen kehittämiseen. C&Q Systemsin ohjelmisto on erinomainen työväline osaamisen hallintaan. Sen avulla johdat ja optimoit yrityksesi resursseja järjestelmällisesti ja ammattimaisesti.